Myrskyn jälkeen on pouta sää, mutta miten hän käy, kun ollaan kuultu sun kolme väittämää, jotka tulevat tässä? Uin alasti Töölönlahdella muiden ilmatieteen laitoksen meteorologien kanssa. Kakkasin antiloopin häkkiin Ruotsissa. Sauli Niinistö halusi teettää lennulla ja omalla sinikoirallani pentuja. Jaha. Jaha. Ja se on nyt sillä lailla, että väitteet on kuultu ja sitten on sana vapaa. Miksi sä kakkasit? Oli hätä. Oli todella kysymys. Ja se ovi muistutti tämmöistä puuseen ovea, että sillä oli haka. Joten minä auksin sille vanhana maalaispoikana, että niinku, et, okei, täällä voisi olla jonkinnäköinen puuse, ainakin tämä haisee paskalla. Tämä on hämmentävä tämä. Niin no. Johanna, kysy vaan. Pekka Heini. Pekka Heini. Hei Pekka. Missä? Missä siis? Missä? Kolmorden. Mitä? Kolmorden. Missä? Kolmorden. Mikä se on? Ruotsin isoin eläintarha. Pohjoismaiden isoin eläintarha oli sillä. No, en minä ollut siellä. Mutta se on erittäin Kolmorden. Tunnettu. Joo, on. Mutta sä lausut sen hassusti. Kolmorden. Kolmorden. Se lausutaan Kolmorden. Ihan, joo. Se kirjoitetaankin Kolmorden. Ei tälleen näköistä. Ai okei. Okay. Siis, tiedätkö Eiffeltornin? Se on Pariisissa semmoinen. No mut siellä ei haise paska. Mutta on kyllä, mä oon kakannut sinne. Kyllä haisee. Mutta siis sä menit antiloopin aitaushäkki, joo. Oli vanha alla kiinni, joo. Sä menit sinne siellä, joo. Jolloin sä luulit sitä vessaksi niin kuin ovesta päätellen. Mutta sä menit sinne, ymmärsitkö siinä vaiheessa, että tää ei ole vessa? Ymmärsin. Ja sä silti teit? Oli pakko. Siinä vaiheessa, kun mulla oli housut kintuissa, ja mä pyllistän siinä, sieltä oikeasti tuli silleen niin kuin kulman takaa se antiloopin naama. Joo. Ja mie lähdin aika vilkkaasti, että mie olin iloinen, että tietysti seuraavan kulman takaa tulee semmoinen kunnon pajamaja ja vessa.